kilpailutehtävä on tässä oikeastaan tällainen, että tehdään tämmöisen omakotitalon LV-tekniikka kokonaisuutena, eli lähdetään ihan sieltä maalämpöpumpun asentamisesta ja siihen tulee lämmitysjärjestelmää ja vesipuolen juttuja, niin kuin yleensä omakotitaloissa yleensä on. Ja mitä se kertoo ammatista ja näin, niin antaa varmasti valmiuksia työelämään näihin tehtäviin aika pitkälti. Työttömiä putkimiehiä, niin jos ne on virheettömiä putkimiehiä, niin ei niitä ole olemassa. Kyllä mä uskon, että hyvä kaveri, niin se löytää työt ja parhaimpia kysellään peräänkin sitten. Putkiasentajan tehtävien pääsääntöisesti ja lähinnä varmasti asennus on se, mitä niin kuin yritysmaailma haluaa. Ja on jopa tämmöisiä työtehtäviä noissa tukuissa, missä tarvitaan tavaran tuntemusta, niin myös sinne varmaan aika hyvät valmiudet. Käden taito on se, mikä on oikeastaan synnynnäinen näille kaverille. Ja nämä on tosi hyviä kavereita, että tuosta voisi ottaa töihin kenet vaan. Aamulla sanoa, että mulla olisi ollut pieniä hommia tulla. Koska mä olen myöskin yrityspuolelta tässä mukana, niin kaikki vaan töihin. Mä luulisin, että tällä hetkellä on vielä todella hyvät, että noususuhdanteessa varmaan ei olla, mutta tällä hetkellä kuitenkin tuo saneerauspuoli vetää aika paljon ja vanhat talot on siinä kunnossa, että niitä tarvitaan saneerata, niin mä luulen, että siellä on vielä semmoista työsarkaa aika paljon. Valitsi putkiasentajalinja. Tulee opiskelemaan Jyväskylän ammattiopistoon putkiasentajaksi, niin varmasti hieno juttu. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos kovasti.